Mun kotiin murtaudutaan joka yö. Mä oon varma, et ne on unimakkarat. Kuivat Ihmislihaa. sitä syö. Ja tuhkakuppiin jättää 30 €. Olen kyllästynyt pelkäämään. Naiset. Nimen. Siks nukun pistoli mun tyynyn alla. Mä tottunut on käyttämään. Se mua palveli jo rintamalla. Meni jo. Tänään Helsingin. Siitä hoitajalle ilmoitin. Ja maastouduin sänkyni alle. Tietenkin. Enhän mä nyt tosissani. Kulta hei, jos sä haluat turvet kylpyyn, niin sä pääset turvet kylpyyn. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain turvekylvystä tai Elämän, kaiken sain ja vielä enemmän. Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikö aikani täynnä jo ois? Tahtoisin lähteä kuin sotilas. Terveisin tuntematon potilas.